Welcome everyone to Hilldale's online service. Today is Mother's Day. Blessings to all you mothers out there. I'm sure many of us are trying to find unique ways to connect with our mothers in this time. And we ask blessings on all the times you are having together. So with the start of our service, we will have Anne-Marie Millette. She will be singing and playing I Will Sing. We'll sing unto the Lord, He is crying gloriously, horse and rider thrown into the sea. I will sing unto the Lord, for He is crying gloriously, horse and rider thrown into the sea. Lord, my God, my strength, my sword has now become my victory. Lord, my God, my strength, my sword has now become my victory. The Lord is God and I will praise Him. My Father is God and I will exalt Him. The Lord is God and I will praise Him. My Father is God and I will exalt Him. Parhaat ystävät, isoäidit ja äidit ja kaikki rakkaat naisemme. Tänä keväänä olemme poikkeuksellisella tavalla joutuneet totuuden eteen. Se pakottaa itse kunkin tutkimaan itseään ja asettumaan myös rehellisesti vailla selityksiä kaikki valtiaan Jumalan eteen. Totuuden kohtaaminen on mahdollista jumalallisen anteeksiantamuksen ilmapiirissä. Kohta kuultavaan synnintunnustukseen, jonka ystävämme Anne-Marie laulaa, sisältyy sekä katumus että armonvakuutus. Beloved mothers, brothers and sisters, let us gather before the face of God and of one another and confess our sin. In the following song called Father, I Have Sinned, both repentance and absolution are included. Father, I have sinned. Help me find my way. Remember not my sin. Just let me hear you say, I forgive you. I love you. You are mine. Take my hand. Oh, in peace, sin no more. Beloved one. Father, I have turned my back and walked away, depended on my strength, and lived life my own way. I forgive you, I love you, you are mine, take my hand. Father, I have closed my heart to those in need, not only of myself, victim of my greed. I forgive you, I love you, you are mine, take my hand. Oh, indeed. No more.
I've played so many games. They've left me so confused. I forgive you. I love you. You are mine. Take my hand. Oh, in peace and no more, beloved one. Father, I've returned. I'm home with you to stay. Standing at your door, knowing that you'll say, I forgive you, I love you, you are mine, take my hand. Let us pray. Our loving and nurturing God, like a mother, you know us intimately. You love us unconditionally. You teach us the way we should go and comfort us in times of need. Praise God, the source and sustainer of life. Niin kuin äiti maa keväällä elää ja iloitsee, suo rakkaille äideillemme ja naisillemme, keitä ikinä he ovatkin, iloa, onnea ja ennen muuta sinun siunauksesi, Jumala. Varjele kirkkoasi, joka äidin rakkaudella hoivaa meitä, sinun lapsiasi, ja ruokkii perhekuntaansa sanalla ja sakramenteilla. Uudista meidät, Luojamme, kirkasta meille armolliset kasvosi. Aamen. Meidän aiheemme on taivaan kansalaisena maailmassa. Kun me olemme taivaan kansalaisia, niin rukoillaanpa näin, että rakas Jeesus, puhu meille, puhu yhä uudestaan meille langenneille, että taivaan tulit avaamaan. Jeesus, Jeesus, kätke se iäksi sydämihimme. Aamen. Jeesus aloitti tämän ylimmäispapillisen rukouksen. Hän rukoili opetuslastensa puolesta, että he pysyisivät siinä sanassa, jonka hän on heille puhunut. Se sana voidaan hyljätä. Sitä Jeesus rukoilikin, ettei opetuslapset tekisi tätä virhettä. Sinäkin olet yksi heistä, Jeesukseen kastettuna ja lunastettuna, joiden puolesta myös Jeesus rukoilee. Myöskin me tarvitsemme rukousta toinen toisemme puolesta ja itsemmekin puolesta. Erittäinkin tänä aikana niin paljon puhutaan päivittäin, että tiedotusvälineissä puhutaan, että pysy kotona, jos tahdot elää. Näiden viruksien takia toki sitä puhutaan ja etsitään siihen lääkettä. Mutta on paljon vaarallisempi tauti. Voisi sanoa, että se on oikein virus, joka asuu meissä, joista ei puhuta paljonkaan ainakaan tiedotusvälineissä. Se on niin vaarallinen, että se aihe voi aiheuttaa iankaikkisen kuoleman. Ja sen nimi on synti, joka asuu meissä jo Eevasta ja Aaramista lähtien. Siksi isän Jumalan oli lähetettävä oma poikansa valmistamaan meille vasta myrkkyä tai vasta lääkettä sitä syntiä kohtaan. Ja sen nimi on anteeksi antamus. Näin taivaan isä on rakastanut ja rakastaa meitä. Äitien päivänä muistamme aina, että äiti on sydämensä alla kantanut meitä suuressa rakkaudessaan. Ja syntymän jälkeen hän meitä oikein rinnollansa
ruokkii lämpimällä maidolla, josta lapsi saa ensimmäiset elämänsä voimat. Hän on kolmiyhteinenkin Jumala tehnyt, siis uudesti syntymisen peson ja Pyhän Hengen uudistuksen kautta. Hän pyhässä kasteessa synnytti meidät Jumalan lapseksi. Tämän jälkeen hän ruokkii meitä. On sanottuna, että sanan väärentämättömällä maidolla. Jeesus rukoili, että me pysyisimme tässä sanassa, ettei maailma meitä viettelisi. Anteeksiantamuksen lääke on sellainen, joka on painettava oikein meidän sydämeemme, jolla me voimme kuolettaa sitä syntiä päivittäin. Sitä vanhaa Aatamia, sitä perisyntiä, josta Luther sanoikin, että anteeksi antamuksella on paljon suurempi voima kuin synnillä. Ei Jeesus rukoile, että pysykää kotona, vaan siinä sanassa, jonka hän on meille antanut. Ennen taivaaseen astumista Jeesus sanoi, menkää kaikkeen maailmaan kastamalla ja opettamalla, mitä minä olen puhunut. Hän jätti siis meille sanan, kasteen ja ehtoollisen. Ja Pyhän Hengen, jota voi sanoa, että Pyhä Henki on kuin ymmärryksen avaaja. Muista, että olet pyhitetty, olet erotettu Jumalan lapseksi. Sinut on lunastettu pyhällä kalliilla verellä, vapautettu perkeleen ja kuoleman orjuudesta. Sinut on pyhässä kasteessa siirretty ja erotettu Jumalan armon valtapiiriin. Sinulla on turvapaikka, suojamuuri, niin ulkoa kuin sisätäkin päin tulevissa vaaroissa. Muista, kun vaarat sinua uhkaava, mitä Jeesus on sanonut. Olkaa turvallisella mielellä, sillä minä olen voittanut maailman. Meitä uhkaa kyllä, sattuu vaara sieltä kristittyjen joukosta sisältäkin päin. Viettelyksiä ja vaaroja. Jeesus sanoo, minä rakennan seurakuntani kalliolle, eikä helvetin portikkaa sitä voita. Kun pysyt Jumalan sanan valossa, niin Isä varjelee meitä. Me siinä pysymme, mutta jos sen hylkäämme, olemme omassa varassa ja vaarassa joutua harha teille. Ei Jeesus rukoile turhaa meidän puolestamme, vaan hän rukoilee erilleenkin ja sitä me tarvitsemme. Ja siitä me saamme oikein iloiten laulaa, niin kuin Freeri Gabriel Hemperi lauloi näin, että Kristuksessa riippuen, lunastukseen turvaten, voitto varma meillä on, taivaan riemu loputon. Aamen. Kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta, jota elin aikalani, olen saanut tuntea. Kiitos sulle kirkkahista, keväisistä päivistä. Kiitos myöskin raskahista, syksyn synkän hetkistä. Kiitos, että rukoukset monet monet kuulitset. Kiitos, että pyynnöt toiset eivät saaneet täyttyä.
kiitos, että synnistäni vapahtavi poikasi. Kiitos sulle jokaisesta elämäni hetkestä. Kiitos päivän paisteesta, niin kuin pimeydestä. Pimeydestä. Kiitos sulle taisteluista, rististäkin Jumala. Kiitos, että aina muistat, autat mua tuskissa. Kiitos sulle kukkasista, jotka teilleen kukoisti. Kiitos myöskin ohrakeista, jotka mua Today's Gospel reading is from the book of John, chapter 14, verses 1 to 14. Do not let your hearts be troubled. Trust in God, also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you. I'm going there to prepare a place for you. I will come back and take you to be with me, so that you may also be where I am. You know the way to the place where I am going. Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going. How can we know the way? Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. If you really knew me, you would know my Father as well. From now on, you do not know him and have seen him. Philip said, Lord, show us the Father, and that will be enough for us. Jesus answered, Don't you know me, Philip? Even after I have been among you such a long time? Anyone who has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father? Don't you believe that I am in the Father and that the Father is in me? The words I say to you are not just my own. Rather, it is the Father living in me who is doing his work. Believe me when I say that I am in the Father and the Father is in me. Or at least believe on the evidence of the miracles themselves. I tell you the truth, anyone who has faith in me will do what I have been doing. He will do even greater things than these because I am going to the Father. And I will do whatever you ask in my name, so that the Son may bring glory to the Father. You may ask me for anything in my name, and I will do it. This is the Gospel reading. Praise to you, O Lord. Praise to you, O Christ. Today is Mother's Day. When we think of mothers, what do we think of? Is it her loving and caring? Is it her personality? Is it her cooking and talent?
Is it her beauty? Or is it her selfless giving? Maybe it's all these things and more. We are blessed to have a mom, and they make up part of who we are, as much as we knowingly or unknowingly try to separate ourselves from our mother, we can't be completely separated. In today's gospel, Jesus says he cannot be separated from the Father. This, in many ways, is the same as the way we are connected to our mothers. I must admit, I really enjoy the spirit of my mom. I am connected with her joy of life, her praises, her family, her faith, and her heart. Some of my life experiences have separated my outlook on life from my mother's outlook. My pains in life are different and have shaped me. Jesus came down to earth to experience humanity. He experienced the world through a man's eyes, and this has not been the experience of the Father. Through their connection, the Father understands Jesus. They are bonded in spirit, and through prayer, talking, and listening, they are one. Mother and child have connections to the world just as Jesus did, that are different but also have some similarities. Our faith in Jesus unites us. We all don't have the opportunity to be united with our mother in faith, but she remains in our hearts. We are reminded of God's grace. There is a hope for everyone. We have the opportunity to glorify our Lord by being a witness, an example to our mother and everyone. We have the opportunity to glorify the Lord by being witnesses, an example to our mother and those we know. As we pray to God, may we intercede on our loved ones' behalf. A mother has played a large role in preparing us for life, where we experience things beyond her knowledge. She prays for our safety and guidance. Jesus also prepares us for heaven by washing us clean. We are spotless. This Jesus has done to glorify his Father and is preparing a room for us in his Father's house. How shall we glorify the Father today? And how shall we honor our mother? Amen. To guide us, your love.
sisters and brothers in Christ Jesus. A wise and thoughtful father once advised his son, "Boys and men have to learn to get along with girls and women." It is a blessing that the world is not run by just men anymore. The history of heroic men has caused wars and much suffering for humanity. It is women's turn to build a better future and create hope and compassion. Right now, we all need an extra measure of care, loving kindness, and comfort. Some say that geniuses throughout history have been blessed with prominent feminine features when it comes to their intellect. Big movements and reforms often stem from women. Christianity is not an exception in this regard. Women were the first witnesses of the resurrection of Christ. Ladies have a natural sense to anticipate what is to come. Their soul is open to versatile possibilities. Women are more diverse than men. Äitienpäivän psalmissa on kehotus: laulakaa Herralle uusi laulu. Hän on tehnyt ihmeellisiä tekoja. Tänään laulamme äideille, tai ainakin kun laulamme, teemme sen äidit ja isoäidit mielessämme, ajatuksissamme ja rukouksissamme. Laulu nousee syvältä aina sieltä asti, kun vielä uinuimme äidin sydämen alla. Varmaan äidit ja mummot ja muut babysittarit hyräilivät meille, kun pitivät meistä pieninä huolta ja rauhoittelivat levotonta itkuista sisintämme. Tarkemmin ajateltuna emme tänään laulakaan äideille, vaan elämän perimmäiselle luojalle ja ylläpitäjälle. Me laulamme Herralle, joka on suonut meille äidit ja isoäidit sukupolvien saatossa. Ylistämme siis Jumalaa tänään äideistämme. Laulakaa Herralle uusi laulu. Hän on tehnyt ihmeellisiä tekoja äitiemme kautta. Juuri tämä uskon ulottuvuus tekee vanhasta ja tutustakin laulusta uuden ja tuoreen. Jumalan ikuinen siunaus on sen aiheena ja sisältönä. Muistatko vielä?
vieruista helmahan unten. Hän hellästi turitteli. Se rauhan enkeli taivaan luo lapsosen vuoteen toi. Oi muistan hän vielä sen viiren, mut laulaa en voi. Oi muistatko vielä sen viiren, vaikka sointu sen himmeni. Eksyin syntien teille, se vienosti väärin. Se katkoi kahlehet valheen, se rintahan taistelun toi. Niin muistan hän vielä sen viimeisen. Vielä mä kerran sen viiren sun kanssasi laulellen. Kun siivin puhtahin tullen, saan luoksesi taivaaseen. Saan uuden kirkkahan. Ja silloin sen viiren taas laulan mä oin. Hyvää äitienpäivää. Hyvää äitienpäivää. Uplifted by the promised hope of healing and resurrection, we join the people of God in all times and places in praying for the church, the world, and all who are in need. Build us up, Mother in God, as living stones united in your spiritual house. Continually strengthen your church as it is sent forth to proclaim your love. We pray especially for new congregations and those in redevelopment. Lord, in your mercy, hear our prayer. Humble us, Creator God, as part of your creation. Fill us with respect and awe for the world you have made, including volcanoes, ocean currents, tropical storms, glaciers, and other forces that both destroy and create. Lord, in your mercy, hear our prayer. Align our ways to your love, O God. We pray for countries, leaders, and other organizations as they prepare places for those seeking refuge and safety. Lord, in your mercy, hear our prayer. God of healing and rest, help those whose hearts are heavy and weighed down by many troubles. Comfort their suffering, ease their distress, and carry their burdens. Lord, in your mercy, hear our prayer. Nurturing God, we pray for those who tend and teach young children, for the safe pregnancies of expectant parents, and for families who struggle with infertility and miscarriage. We give thanks for all who have shown mothering care, and we remember all for whom this day is difficult. Lord, in your mercy, hear our prayer. Generous God, we call into your brilliant light all who have died. Give us faith to take hold of the promise
of your eternal life. Lord, in your mercy, hear our prayer. With bold confidence in your love, Almighty God, we place all for whom we pray into your eternal care. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Pyhä ja laupias Jumala, tänään kiitämme kaikista niistä ihmisistä, jotka ovat osoittaneet meille äidillistä ja sydämellistä huolenpitoa eri sukupolvien aikana. Aavistamme, että rakkauden rukousten siunaus välittyy usein kaukaa jo niiltä ajoilta, kun me olimme vielä yksin sinun suunnitelmissasi, Jumala. Sinä, joka tunnet äitiyden, ilon ja tuskan, huolen ja kiitollisuuden, ota hoitoosi kaikki rakkaamme, erityisesti meille tärkeät elämämme naiset ja heidän ainutlaatuisen kutsumuksensa. Vahvista uupuneita äitejä ja isoäitejä. Suo meille ymmärrystä ja myötätuntoa, ettemme kohtuuttomasti rasittasi ja murehduttasi toisiamme. Rukoilemme rakkaan kirkkoäitimme tulevaisuuden puolesta. Kiitos monista, jotka poikkeustilan keskellä tekevät voitavansa seurakunnan elämän ylläpitämiseksi. Kiitos nykyisestä teknologiasta, joka mahdollistaa yhteydenpidon sosiaalisen meidän välityksellä. As a mother comforts her child, so I comfort you, says the Lord. Go now in the comfort and peace of the one who gave birth to us. Go in the assurance that the Comforter is with us always. Go to give comfort and peace
to others. Herra, siunatkoon ja varjelkoon teitä. Ja ajattelen erityisesti niitä äitejä ja isoäitejä, jotka näinä aikoina ovat eristyksissä ja erillään rakkaistaan. Kirkastakoon erityisesti teille ja meille kaikille, Herra, armolliset kasvonsa. Amen. Thank you for joining us today and also for connecting with each other during the week. We see lots of messages and phone calls that are happening out there. That's awesome. And now let's go in peace and share the good news. Thanks be to God.